Oikeesti se on ihan kauan. Päästis vaan niin vitusti. Ei vittu, tää on mitään. Nuola sanoo, että on loputtas pois. Mä voin auttaa sua vähän. Ota nää tästä pois. Et mun sortsee. Venänen. Ota nää joku sormen. Mä voin työntää nää suot tohon lähelle. Mä voin kaataa vähän lisää tohon maasta. Ja sun nuolat nää tästä pois. Ja nuolee. Ei kysellä, nuolee nuoskat lahtia. Nuolee vaan. Nuolee vaan nuoskat.